see on avaja, et see on naistele, mis ma nägin, kus ta ei enginud, kui on kukkuma masin peula. Oh.
loistava ihminen. Oi herranjestas. Koko perheen komediasarja Martinista ja Juliesta, joita kahden tyttären ja seniilin mummin paimentaminen alkaa rassata. Dad, this is so unfair. I'm sure it is. What is? Told her she was a Rottweiler. Mikä neuvoksi? Sorry. Onni yksillä, lauantaisin ykkösellä. Oh, this is the life. Se on hyvin erilaista kuin suomen kieli, mutta siellä kuitenkin käytetään samanlaisia kirjaimia. Melkein kokonaan. Erkki Määttäsen ohjaama Lännen Jukkaa etsimässä kertoo J. Karjalaisesta ja matkasta Amerikkaan. Karjalainen toivoo löytävänsä sieltä hahmoja, jotka ovat esikuvina Lännen Jukka-lauluille. Viikon kuluttua tälle ohjelmapaikalle palaa MOT. Tuolloin Kati Juurus ottaa selvää Suomen mahdollisesta uudesta vientituotteesta, ydinsähköstä. Kyllähän ilman Hiskisalomaan Lännen Lokarin biisiä ei varmaan koko Lännen Jukka olisi sellaisena, minä me nyt tunnetaan. Ja siinä Hiskisalomaan laulussa mainitaan kakkossäkeistön lopussa, että taas rakastuupi Lännen Jukka. Niin siitä se nimi tulee. Mä muistan yhtenä, se oli toukokuun semmoinen niin kuin valoisa ilta. Mä soitin jotain Charlie Pattonin blues-biisiä, lauloin semmoisella karhealla äänellä. Ja otin vaan jonkun semmoisen kirjan rekilaulusta ja avasin sen kirjan. Siinä oli semmoinen kappale kuin Oksakruunu. Mä aloin vaan laulaa, että talvella mä oon valkoinen ja kesällä vieriöisi. Tuli sinne tunne, että kuka tää on tää laulaja tässä? Että kuka se voi olla? Ja sillä mun mieleen tuli, että hei, tämähän on Lännen Jukka. Vele, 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 vimpom, pom, ei saa likkoja nauraa. Pian tulee sekin aika, et pannaan kättä ja kaulaa. No idea what's gonna occur next in the studio here on the Mr. Norm Show, because I have with us Lännen Jukka. Yeah, Lännen Jukka, yeah, that's me. That's your name? Yeah, that's my name. Oh. I'm Jukka, and we have here Lännen Jukka String Band. I'm a lover of old-time American blues and bluegrass, old-time. And I like to put together two great things, Finnish language words and great American music, and make like new songs, and I call them Finnish American folk songs. Mm-hmm. All right. Mm-hmm. Got time to do one more? Yeah. American Live. Amerikalaiset on mazdoa, tuulisen hemmutelle, ja tantimerhe vietäni suomalainen lanikeinutelle.
olen aina kuullut puhuttavan tuommoisesta niin kuin lankanauhurista, jossa niin kuin nauhan asemassa kulkee semmoinen ohut rautalanka. Ja mä oon aina kuvitellut, että se rautalanka on niin aika paksu, mutta kun mä katsoin sitä, niin se oli niin kuin virvelin siimo olisi pannut siitä koneesta läpi. Ja Topi Taro, 90-vuotias kaivosmies, isoilla sormillaan, se ohjaili sitä lankaa sieltä äänipäiden läpi. Ja se oli sellaisena uskomaton juttu, kun mä en tahoin enää saada niin kuin vanjoon kieliä nähdä laittaa noihin nappuloihin. Sitten kun sieltä on kuullut joku laulu sieltä koneesta, ne on maagisia hetkiä. Puhumattakaan siitä, että nähtiin ne vanhat 45-luvun filmimateriaalia Topin vanhalta tilalta, Jukkari tai Pässi, niin se autosta tehty traktori, jolla vedettiin heinäpaaleja ja muuta. Likkasi sanoi pojalle, että halataan. Likkasi sanoi pojalle, että halataan. Neljätoista reissu otettiin, Mississippi okeata alle muokkiin. Oli meillä salkkotta jonkun verran piitsi, ja ajettiin ne englismanit uuhellettiin. Jonne laulettiin pyssyt ja englismanni työkkäsi, oli niitä vähemmän kuin ensi kerrallaan. No se Jingon tapaaminen oli elämys siellä Toivolassa. Se kertoi, että se oli 16-vuotiaana tyttönä laulun Hillbilly-lauluja sekä suomeksi että englanniksi, niin se on ehkä lähempänä niin kuin Lännenjokan tyyliä, mitä on. Helsingistä ihan tuli. Oo, äiti tuli sieltä alavuudelta. No niin. Äiti opetti minun kirjoittaa ja lukemaan suomia. Ne oli siinä 3 ja 4 vuoden välissä. Englantilaisista lauluista, mutta ne on amerikkalaisia niin. lauluja. Niin minä olen kääntänyt ne suomeksi. Ja sitten se on se minun teipissä. Minä en muistakaan, mulla on muistimen. No, se on aivan kauniin. Jingo oli sitten, vaikka sitten Lännen Jaana, puhui semmoista niin kuin, jotenkin hienoa vanhaa suomea, ehkä jonkun Oulun murteen tai jotain siitä. Oppinut vanhemmiltaan tämän suomen kielen. Silloinhan voidaan ajatella, että se on niin semmoista 100 vuotta vanhaa suomea, mitä se on. Ja se tuli ikään kuin jostain ihan toisesta muistipankista. Hetken aikaa mä olin jossain Lännen Jokan mökissä. Se paikka niin kuin hävisi kokonaan, maantieteellinen paikka. Ja mulle tuli sellainen mieleen siinä, että voisi ajatella, että kieli on maa. Ja niin kauan kuin sulla on oma kieli, jollain porukalla yhteinen kieli, niin silloin niillä on oma maa, menen ne minne tahansa maailmassa. Sian tappomiestä oli, kulta oli, sieltä oli, karpareita ja muita, taksikosta ja aina... Täältä, Mojakka. Silloin kun mä aloitin banjoharrastuksen, ennen kuin mä olin tehnyt Lännen joka laulujakaan, niin tavattiin Ninni ja Mikan kanssa ja heti kun alettiin soittaa yhdessä, tuli sellainen tunne, että se oli kiva ja se meni hyvin. Ja joku kysyi, että mistä mä oon löytänyt Ninni ja Mikan, niin mä aina sanoin, että mä oon niitä löytänyt, että ne on löytänyt mut. Ja silloin kun mulla ei ollut mitään Lännen joka eikä mitään keikkaa oikein, niin Ninni ja Mika aina tuli mun kanssa soittamaan soittamisen ilosta. Ja oli aina helppo sopia niin harjoituksia, että ilman mut me tullaan, kiva soittaa yhdessä.
Mä luulen, että Ninille ja Mikalle tähän matkaan on ollut varmaan ihan yhtä hieno elämys kuin mulle. Minä eepänis kävelin, niin löin minä nokkani kiiven. Kun minä eepänis kävelin, niin löin minä nokkani kiiven. Siihen keveen kirjoitin minä oman kullan hiiven. Siihen keveen kirjoitin minä oman kullan hiiven. Oli muuten hauska, että toi Les Ross alkoi vetää biisiä, niin oli ihan sellainen meininki, että tässä on Lännen Jukka, niin kuin, että tossa se nyt on. Se oli kans yksi matkan kohokohtia, että niin kun keksin sen omasta päästäni ja kehittänyt ajatella, että näin tämä asia voisi olla ja jotain tämmöistä. Sitten kun näkee jonkun ihmisen elävänä tekemässä just sen, mitä on niin kun miettinyt, niin siitä tulee aika makea fiilis, että tossa se nyt oli. Miksi tuli narraamaan mulle surua tuomaan? Olisit ollut kotona sun oman mamman luona. Les Ross asuu semmoisella seudulla, missä on porukat käy baareissa ja muuta. Tietenkin soittaminen kuuluu ja sitten tässä on vanha tarina, että hiivitään sinne joku baarin ikkunan taakse ja kurkitaan ikkunasta, mitä ne ukot soittaa siellä. Joo. Oi je. Isoisäni osti mulle niin suupeli. Joskus lauantai-iltaisin poikkein siellä kapakassa ja niin. Ja sitten niitä lumberjäkkiä siellä. No, sitten mä käskin laulaa laulun, vanhoja lauluja, niin sitten mä opin kanssa. Olen syntynyt 23. Joo. Ja mä tulin tänne asumaan 25. Joo. Oi je. Minä se olen se pontikkapoika ja mulla on tehdas korvessa. 15 litraa valmista veena ja uutta tippuu torvesta. Tippuu viina, se tippuu vaan ei anneta kaikille. Anneta reilulle hessulle vai anneta vallesmannille. Annetaan reilulle hessulle vai anneta vallesmannille? Enemmän tai vähemmän mä olin niin kuin rakentanut tämän tarinan omasta mielikuvituksesta. Ja sitten kun tarjoutui tilaisuus lähteä viemään näitä Lännenjokan lauluja sinne, siinä jossain vaiheessa tuli sellainen tunne, että mitähän ne niin kuin oikeat lännenjukat ja Amerikan ihmiset, joille se oli niin kuin arkipäivää, ja mitä ne ajattelee näistä? Tää Suomesta vaan täältä? Täältä. Joo. Maalaisihminen teki niin, koko sielu tähän lusikkaan. Joo. Milli oli jännä tyyppi, niin kuin hyvin sellainen suomalainen taiteilijatyyppi. Tulee mieleen niin kuin Marimekko, mustat vaatteet ja kontio kumisaappaat oli ja vaalea tukka ja semmoinen oikein skandinaavinen
valittelit, kun ei toi suomen kieli oikein sujuu ja puhuttiin englantia, mutta sitten kun Milja alkoi kertoa niin vitsejä, niin mä katsoin, hän kertoi hienosti. Se kieli ja kaikki murre ja kaikki, ne oli ihan täydellisiä. Sitten se Millin vitsit ja pienet tarinat oli tavallaan niin kuin lauluja. Right, 1906. 100 years old. Yeah, yes. Intiaani tyyli, mokkasiini tyyli. Tuli vähän korkeammalle. Joo. Herranpieksuthan on. Joo, niin. Niin oli täälläkin kutsuttu herranpieksut. Se olikin. Tai hetken mä olin jossain niin kuin Suomesta taas kotona. Siinä hävisi kans kokonaan se, ne tuhannet kilometrit, miten kaukana oltiin. Sen siinä tuli kans mulle sellainen tunne, että missä mä oon. Mun juttuhan perustuu tommoseen niin kuin, mä oon romantiikko, mä haluan eläytyä johonkin muuhun kuin nykyaika tai jotain muuta kuin näitä asioita tehdään. Rakennan mieleeni tämmösiä paikkoja, ihmisiä ja kaikkia, niin koko Länniukka tarina on niin kuin, mulla on oma maisema ja oma Amerikka ja oma Suomi. Länniukka. Bruce Crossing on paikan nimi. Apalan poikien talo on siinä mäen päällä, Gem Hill. Yrjö avaa oven ja sanoo, että tässä se tullo, se Haapalan Jukka. Se oli kova juttu.